ladies and gentlemen, Patrick Deneen from USA. 3, 2, 1, go! Did you support the title link? I'll have you. Itse tuonne maalialueelle. Hankittajan jakoon. Patrick Deneen takes his second place. Score 12.19. Pettinen näköinen on Patrick, mutta eipä siinä sinänsä kummistaa loppuun lopuksi. Sepä oli kisa. Toivottavasti yleisö viihtyi täällä, nimittäin nuo laskut ainakin olivat sitten sitä parasta A-luokkaa, mitä tällä hetkellä kumpparilaskun maailmasta voi löytää.